Vittu, elämä on niin saatana helppo jossain Suomessa. Sitten valitetaan jostain. Keksitään uusia ongelmia nimeltä syömishäiriöt. Se on kyllä helppoa 100 Suomessa. Vuotta sitten tällä planeetalla ei ollut läskejä. Tiedättekö te miksi? Koska ajat oli vaikeita. Te olette läskejä sen takia, koska teidän elämä on niin vitun helppoa. Teillä on mahdollisuus olla läski. Te olette läskejä sen takia, koska meidän yhteiskunta pitää teidät elossa. Te läskit ette olisi elossa, jos me elättäis luonnossa, koska mun kaltaiset ihmiset söis teidät ensimmäisenä. Intensiivistä shittiä. Mä oon tosi pahoillani. What's up YouTube? Tervetuloa taas Tesdarin Psimp. Vittu vetä niin paljon testa, mä en osaa puhua enää. Ei se mitään, yritetään. Hei, tänään on intensiivinen päivä tiedossa. Mitä on intensiivisyys? No vittu, tuutte näkee tässä jaksossa. Tänään tapahtuu kaikkea. Me tullaan vittu injektoimaan heti aamusta hevosta. Elikkä meillä on hevosella on käynyt accidentti. Se leikkasi jalkaan syvän haavan tänne nilkkaan. Not good. Oli vähän sormi suussa, eläinlääkäri otettiin yhteyttä, ei saatu sitä tänne paikan päälle. Se haava pitää hoitaa ja jos se tulehtuu, menee vituiksi. Heppa oli siinä, so. Niin, eipä siinä auttanut, kun laittaa sitten isojen poikien housut jalkaan ja tehdä niitä maskuliinisia miehen velvollisuuksia. Ja sitten on heppaa kiinni, haitaa ja injektoida vähän antibiootteja ja tulehduskipulääkkeitä. Ja sitten putsaa hevosen haavaa ja sitä joudutaan tässä nyt 5 päivän syklillä ainakin tekemään. Tänään on 4. päivä tätä. Eli tää on jo tehty 3 kertaa. Nyt ajattelin, että kuvataan tää. Pari kertaa hevon on antanut pienen jabin. Mut onneksi mä oon väistänyt just. Ei osunut päähän. Se on yksi isku päähän, niin se oli siis siinä. Eli se ei hirveästi fiilaa sitä, kun sillä on kipuja jalassa. Se ei oo siis niinku vihainen tai aggressiivinen se hevonen normaalissa, ei todellakaan normaalisti potki, mutta nyt sillä on kipeä ja sitä kipeät jalkaa ja laitetaan tällaista injektioneulaa sen perseeseen, niin sit se oikein fiilaa, niin se on vähän protestoinut potkimalla. Mä lähdetään hoitaa heppahommaa, sit seuraava juttu, me lähdetään sparraamaan, eli aluksi me vähän tapellaan hevosen kanssa, se me tapellaan miesten kesken. Me hankittiin uusia suojavälineitä, ollaan vastuullisia aikuisia ja käytimme rahaa suojaustarvikkeisiin, hammassuojiin, vahvempaan kypärään, tatamilattiaan, sun muuta. Joten päästään taas Aaron kanssa vähän sparrailemaan ja katsotaan, jos saadaan vaikka Bruno vähän kusetettua mukaan tänään. Pitäisikö vaan mennä silleen, että hei, Bruno, haluatko tuolla treenata? Joo. Sitten paikan päälle, okei, täällä me treenataan tälle ja laitan hammassuojat tuosta suun. Let's go. Se vaan sellainen hyvä, vaan nakitetaan se ja vähän yllätys, mutta hei. Ei siinä. Sitten sen jälkeen, kun ollaan tapeltu, niin pitäisi sitä ehkä mahdollisesti vähän keohuoltoa, ehkä vähän kardiointervallia tämän päivän treeniin. Tänään mä en välttämättä kerkeä itse treenaa salilla painojen kanssa, koska sit noiden jälkeen pitäisi kuvaa pari klippiä, kontenttia, pitäisi tehdä Better by Dayn kanssa työskennellä, sit mä menen työskentelemään valmennettavien kanssa, sit meillä on podcasti merkattu tälle iltaan, että tosi paljon kaikkea olisi tiedossa, intensiivistä settiä, mutta aloitetaan tällä pelottavalla ja vaikealla tehtävällä, että lähdetään hoitaa heppaa. Että kaunis päivä tänään ainakin. Aurinko paistaa, keli on täydellinen. Ja ai saatana, mä muistin. Meillä olisi niitä porkkanoita ja omenoita. Aaro, jaksit sä hakkee porkkanat ja omenat tuolta ja nappaa joku pieni veitsi, millä me saatais niitä vielä vähän leikattua. Pitää antaa hevosille vähän nimskiä siinä, kun injektoidaan. Ollaan saatu kivat kivet tänne. Jep. Ei tuu niin paljon mutaa kotiin. Kovalla työllä. Vittu, oli kyllä duuni. Siellä ei jokainen selkä paskana veivas, mutta ja joo, päivä alkaa hevoshoidolla, elikkä moikka, mimmo sää?
Miten menee? Oot vähän pötkötellyt. Joo, heppoja pitäisi hoitaa. Hepot päästään tänään laitumelle vähän kävelee sen jälkeen, kun ollaan sparrattu. Tai sparrauksen aikana, katsotaan. Ne vois päästä vähän sen pois. Tässä on se. Haava näyttää ihan puhtaalle. Mä oon tehnyt tosi hyvää duunia ton hevosen haavanhoidon suhteen. Katsotaan vähän, millä tuulella sä nyt oot. No moikka, älis. Joo. Vähän nyt oot vuoden levossa, ei se mitään. Siinä on vähän injektiopaikat, näkyy vähän. Oho. Vähän vuotanut. Niitä on tykitetty nyt vittu. Tää vähemmän merkitty ihmisen. No ei, siis se valu. Tää valu. Tää osui vähän huonosti. Mä löysin täällä vähän paremman spotin, mihin mä laitoin. Ja tässä näkyy se jalkahaava. Että ei kyllä ole niin paha kuin miltä näytä. Fuck. No siis se oli vitun pahan näköinen se haava. Mä mietin heti, että ei vittu, tässäks tää nyt meni tää hevonen. Mut mä luulen, että mä sain sen. Et lähe karkuun, älä päästä. Ei vielä. Vielä päästä. Että se tietää, että ei vittu toi joko sitoo, mut taas. Se ei fiilaa tätä, mut tää on nyt vähän niinku meikäläisen turvallisuuden puolesta nyt pakollista, että sun nyt sidotaan, koska jos sä potkaset mua, niin sit testotimon tarina loppuu siihen. Mutta sitten ei ainakaan tarvis miettiä ja stressata mistään laskuista tai mistään vastuullisuuksista, että pääsisin ainakin sitten pidemmille päiväunille. Jep. Jotain positiivista. Kato, ei. Sä et fiilaa. Sä tiedät niin, mutta kun sä tiedät myös sen, että mä yritän sua auttaa. Sä haluat kyllä kertoa sun mielipiteestä tästä prosessista. Ai Samperi, se on rikkonut tän. Tää repes viime rundilla. Se vetäs niin kovaa, niin tää kangas meni paskaksi. Se pääsi vapaaksi siinä kesken. Joo. Mä joudun käytetään vaihtamassa. Odotaan sun siskoltas kuule. Joo, pitää ostaa uusi tällainen. Kato. Tälleen siis kävi. Eli tossa se oli ollut kiinni. Jep. Niin se oli vetässyt. Auki. Kova. Joo, hei, se oli silleen, että fuck this shit. Mihin mä laitoin? Mä just järjestin nää uudestaan täällä. Jos siinä se on just näin. Ai voi. Mut joo, kyllä tää oli semmonen niinku, kun tää tapahtui, niin ikävä juttu. Ja mulla oli vähän ollut ongelmia tän hevosen kanssa saada sanon tietynlainen connection. Ja nyt tän myötä sit toki me ollaan jouduttu väkisin vähän niinku olla tekemisissä enemmän. Ja se kyllä tykkää musta. Ja mulla tuli tosi hyvä fiilis siitä, että se hiffas sen, että mä yritän auttaa sitä. Että se tykkää, että sitä sattuu, kun injektoidaan. Mutta se tietää sen, kun mä puistan sen haavaa, että okei, tää yrittää auttaa mua tää tyyppi. Ja onhan tää aika intensiivistä tää, mitä nyt tässä tehdään. Niin niin. Kato. Se on silleen, että fuck this. Jep. Mutta mä olin aika ylpeä siitä, että kun mä sain tän tehtyä. Mä olen vähän tänne päin vielä. Yes. Niin ei mennyt sormi suuhun. Että on siitäkin jotain hyötyä, että mä oon käyttänyt noita vittua steroideja ja tykittänyt neuloja. Niin. Eli me siis siirrotaan ton hevonen kiinni. Joo. Eikö sä Aaro löydä? Ei kun ne on vittu autossa ne porkkanat vissiin. Ne ihmekkäät, Aaro, missä vitussa ne porkkanat on? No vittu, auton takaa. Pitäis kyllä Aarolle käydä vippaa. Tervetuloa Kehorakennuskouluun. Kehorakennuskoulu on verkossa käytävä personal training -kurssi, jossa sä valmistut itsesi sekä muiden ihmisten valmentajaksi. Kurssi on verkossa ja sä voit käydä sitä itse omaan vapaaehtoiseen tahtiin. Kaikki opintoluennot tapahtuvat videoselityksenä, joten sun ei käytännössä tarvitse tehdä mitään muuta kuin katsoa videota ja ottaa muistiinpanoja ylös.
Keurakennuskoulussa käydä läpi niin anatomia, jotta sä opit ja ymmärrät, mitä lihaksia ylipäätään ihmisessä on, miten niitä treenataan kuntosalilla, miten sä luot sun oman treeniohjelman, ruokavalion sekä lisäravinnesuunnitelmat. Keurakennuskoulun valmentajana tietysti toimii minä henkilönä itse, kilpaileva kehonrakentaja, jolla ei ole pelkästään tieteellinen tieto, vaan myöskin käytännön kokemus. Tässä kurssissa on siis mun 14 vuoden kokemus ja tiede, jonka eteen olen nähnyt erittäin paljon aikaa ja vaivaa sekä kuluttanut suuria summia rahaa tämän tiedon oppimisen eri valmentajilta ympäri maailmaa, jopa maailmanmestareilta. Keurakennuskoulussa käydään myös läpi, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä rahaa sosiaalisella medialla ja tehdä tästä itsellesi ammatin. Tämä on sellainen kurssi, että jos mä olisin saanut tämän aikaisemmin vaikka 18-vuotiaana käsiksi, niin tällä hetkellä mä olisin 2 kertaa isompi ja luultavasti jo taloudellisesti eläkkeellä. Tutustu tarkempaan kurssisuunnitelmaan tämän sivun alareunassa. Siellä on listattu kaikki, mitä tämä kurssi pitää sisällään. Mä haluan toivottaa sut lämpimästi tervetulleeksi Keurakennuskouluun. Jos sulla on jotain kysymyksiä kurssiin liittyen, niin lähetä mulle vaikka kysymyksiä Instagramin DM:n kautta. Nähdään Keurakennuskoulun puolella. Kaikki tietää, että kun tää toimenpide tehdään, niin jotain tapahtumassa. Okei. Eli aluksi mä teen se helppo homma. Eli putsataan hevosen haavat, se hiffaa se, mä autetaan sitä, sen jälkeen injektoidaan. Aaro, anna sen pikkusen kädellä porkkana, niin sä voit antaa sen aidan läpi. Ei sun sormiin syö, jos annat sen tälleen, että laita tälleen näin. Ne ei niinku pure, vaan ottaa huulilla ja kielellä sen sieltä ekana. Okei, eli meillä on tällaista kremeä, mikä niinku puhistaa ja suojaa sitä. Tää on toiminut tosi hyvin. Se haava on mennyt siis jo tosi hyvän näköiseksi, että se niin kuin heti ekan päivän se näytti paremmalle. Sitten kääre ja teippi siihen. Joo, hienosti menee. Hienosti menee. Okei, katsotaas vähän, miltä haava näyttää. Mä tein tosi hyvää, mä oon niin vitun ylpeä tästä mun duunista. Okei. Jes, se on mennyt umpeen. Pikkusen näkyy vielä verta, mut se on melkein mennyt umpeen. Vittu, mä mietin, jos niinku omatkin haavat parantuis näin nopeasti. Elikkä siellä on tollanen rekki. Se haava oli siis todella, todella syvä. Tosi paljon näköinen. Mutta nyt on hyvälle. Anna sille vielä muutama porkkana. Okei, se halu, se on messis tässä. Sitten tuo antaa mulle tarvikkeita tähän. Pysy täällä pidemmällä, mutta ja täällä tuu mun taakki blokkaamaan. Laita vaan maahan se astia. Mä tarvin vaan niinku toisen käden, että sä ojennat mulle. Eikä avaa tätä valmiiksi. Silleen, että mä saan sen sitten. Ja sit mä ehkä tarvii puukon kohta. Eikä nyt laitetaan kremet. Anna vaan jalka. Kaikki hyvin. Noin, kremet sinne pohjalle. Hieno, se tuntuu varmaan hyvälle. Sitten täältä mä tarvin kohta puukon, anna kohta puukko mulle. Ja sitten vedä sitä vaan kunnolla auki. Vielä. Joku 20-30 senttiä valmiiksi. Siis koita pitää se puhtaana. Ai vittu, mä oon hyvä tässä.
iso poika, teen aikuisten miesten velvollisuuksia ja tehtäviä. Pidän eläimestä huolta ja sellaista settiä. Okei, tuon tätä se. Teippa. Jessi, mä tarvin kohta puukon. Kato, se hevonen antaa mun hoitaa tätä. Se ei moksiskaa tästä, vaikka täällä on se kipu. Se tietää tämän auton. Mut seuraava vaihe, niin se fiilaa. Puukko. Vittu mä tein sen tästä. Vittu mulla tulee hyvä fiilis tästä. Huhu. Hienosti meni. Niin. Seuraava juttu ei olekaan niin kiva. Intensiivistä shittiä. Jep, mä tiedän. Mä tiedän, että sä et tykkää tästä. Mä oon tosi pahoillani. Ei mitään, Mimu. Hei, Alice. Hyvin meni. Se oli siinä. Kaikki on hyvin nytten. Aivan hoidettu. Ikävä tehtävä on tehty. Intense shit, dude. Ei ole mikään pikkunakki noin. Okei. Sitten saat ruokaa ja herkkuja. Okei, haluatko laittaa pellettiä pohjalle pikkusen heinää päälle? Porkkanoita sitten sen strösseleeksi vielä. Jaha, sieltä on tullut paskat. Joku vähän ripuliakin varmaan, vähän maha voi olla kipeä noista lääkkeestä. No joo, on aikamoinen nälkä, niin joo, laitetaan tänne. Tule tänne. Yeah, tatamit saatiin. Halvalla sain väliaikaiset. Tuossa oli 6 palaa, jotka oli eri paloja. Ne palapelit ei loksahdellut, niin jouduttiin vähän säätää. Mutta sen verran on nyt suojaa, että jos nyt osuu polvimaahan, tulee KO, niin ei aukee iho. Tai jos mä kaadun mulle kypärään, niin se ei ole suoraan betonissa ekana. Että siinä on ainakin jonkin verran pehmustetta. Että tuota, väliaikainen suojus. Tähän hankitaan kunnon tatamit. Tää pitää tilata ne vaan tuolta. Saatiin tähän hetkeen nyt hankittua tästä. Sitten otetaan Aaron kanssa vähän sparria. Et meillä on vähän niinku semmosia adrenaliinihoitoja tyyliä Aaron kanssa, että joka päivä tapellaan. Se tekee jotain. Jotkut te, jotka olette harrastanut kamppailulajeita tai tälleen, te tiedätte, kun tulee se eka isku, se tärähtää ja se saattaa ehkä vähän sattua. Se toka, kolmas, neljäs ei enää satu. Adrenaliini tulee, se suojelee sua shokkitilan päällä, sä taistelumoodissa. Sun kehossa tapahtuu hormonaalisia muutoksia varmasti, kun sä joudut tappelutilanteessa, sä joudut selviytymään. Se on erilaista kuin kuntosaliharjoittelu painojen kanssa. Niin me mietitään, että kuinka paljon jotain, niin kuin vaikka Aarol-tilanteessa, jotain testosteronituotantoa, kasvuhormonituotantoa, se tekee varsinkin vielä nuoreen mieheen, kun se tehdään koko ajan. Ja mulle kanssa tottuu siihen, että tulee osumia. Luonnollisesti Aaron teknillisesti mua niin kuin monta vuotta edellä nyrkkeilyssä, ja Aaron on harrastanut nyrkkeilyn nuorempana ja se huomaa ja ollaan huomattu, mutta mitä mulla on 40 kiloa enemmän painoa kuin Aaron, niin se tasoittaa sen aika hyvin sillain, että mä en lyö, mun tehtävä ei ole satuttaa Aaron. Ei siinä ole mitään järkeä, jos mä tuun crossareille pistän Aaron, sehän niin kuin lentää tuosta kehästä läpi.
Mut nyt mä pystytän, kun Arlon suojat, kunnon kypärä, tatamit. Mä voin antaa jäbejä ja Aaron tehtävä on saduttaa mua, mun tehtävä on puolustautua ja jäbeillä oppi pitää etäisyyttä ja luoda sitä kamppailutilannetta, oppi väistelee sun muuta. Et se on se pointti tässä, että se pointti ei ole se, että me tapellaan ja sparataan ja katsotaan kumpi on kovempi, vaan pointti on se, että Aaro toimii mulle kamppailukumppanina, jotta mä saan sen niitä tilanteita. Ja Aaro on paljon nopeampi ja sähäkkäämpi kuin minä. Mä en pysy Aaron vauhdissa, Aaron vikkelämpi ja nopeampi, niin sieltä tulee väliin vaan niinku jäbeä naamaa ja mä en edes kerkeä väistää. Eli just sitä herkkyyttä ja tätä päästään harjoittelemaan. Ja myöskin kuntoa, se on rankkaa. Niin, mikäs meidän plääni tänään? Ollaanko me ihan niinku kolme minuutin erää? Voidaan kokeilla 3 minuuttia. Me otettiin viime 2 minuutin eri, mutta se oli rankkaa mulle. Mä oon aika väsynyt nytten siis. Että voidaan ottaa 3 minuutin eri, mutta voidaan ottaa palautumisaika pidemmäksi. Että se minuuttia. Jos otetaan 2 minuuttia, mulle sanottiin näin, että kun aloittaa tekemään eri, niin maksimissaan samanpituinen palautus, mitä erä kestää. Mutta jos me vedetään 2 minuuttia palautuminen ja 3 minuuttia eri, se on aika hyvä intervalli. Kyllä mä tiedän, että se 2 minuutissa se ei kerkeä kuitenkaan laskea, ne sykkeet tulee olemaan ja tälle aika korkealla. Niin se toimikoon tässä aamu. Sparrina. Me ei saatu hevosille heinää tilattua ja Alice on tuolla nyt vähän niin kuin pakkolevossa, se vähän hirnuukin, niin sparrin jälkeen me joudutaan vielä käydä sitten hakemassa heinää sirpillä ja tehdä heinäkierrosta, että se on varmaan meikäläisen kardio sitten tämän sparrin lisäksi, että sparrista ihan paskana ja sitten sitä pikkusen lisäksi. Ja sitten kuvataan vähän kuvaillaan vähän sketsejä ja sitten Better by Data. Ja
Mä olen varma, että sä mun nenä auki. Ei se. Ei se vaan. Ai auki se. En mä tiedä. Ei ainakaan näytä. Näytä. Ah, joo. Kuinka menee paremmin? Löikö liian lujaa? Ei. Mä ton enempää mä luo. Joo, ja mä tiedän sen, mä ajattelin, että sulla on nyt kypärä päässä, niin mä saan jäbää sua naamaa. Tää saat yhden kovan iskun nenää suoraan. Tää 2 minuuttia hyvä lepo. Kestetään nyt 3 minuuttia eri. Pitää alkaa tuntuttaa 3 minuuttia mieluummin. Ja levätään pitkään ja otetaan 3 minuuttia eri mieluummin. Yksi vielä. Mä saan opin aika paljon stansista, suojauksesta, just ja pysy pitää silmiä auki katseen vihollisessa. Joka kerta, kun mä oon sparrattu, mä kattunut ja annonsonnut niitä omia tekemisiä, niin saadaan paremmin käsityksiä, mitä pitää ensi kerralla paremmin. Paras tyyli oppia on, kun katsoo omaa tekemistä. Anua, jatkakaa! Anua! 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 Oli hyvä! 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 Nyt se ihan on. Jep. Vitu hyvä! Nyt on pitää happea. Ai vittu! Leukaa tuli! Sulla on leuka auki. Onko? Joo, oliko se kypärästä vai ihan osumasta? En mä tiedä. Ei osunut tähän leukaan. Ei kun mä luotin yhden koukun. No, mun mielestä ei osunut, ei. Mä luotin sen raapas sua. Kato, näin sun hankkoissa. Tää on mun oikea käsi. Tässä on vain tämmöstä. Se raapas tuolla kypärästä. Mä luotin sen raapas sua oli. Koska se mun koukku ei osunut. Ei niin, se meni silleen. Jep, jep. Ja se ei pysää, mä yhtään tunne, että se olisi niinku... Ei ole yhtään energiaa tässä. Joo, mä huomasin, että mä en jaksen, että minun ei mun tarvitse puolustaa tätä senään. Ei jaksen myöhään. Joo. Jaksen tää muuta kuin seis. Viimeksi oli toisinpäin. Jep. Viimeksi mä olin ihan loppuissa jaksoit. Jep. Mä haluan säästellä energiaa heti alussa asti. Mä oon tullut tuolla 2 minuuttia. Se oli hyvä. Joka päivä tällaista. Yksi treenimuoto. Tähän päälle kardio, vatsoja. Ja salitreeni. Siitä on onnistunut treenipäivä tehty. Aaro, okei, okay, ei satu mihinkään. Ei. Ainakaan vielä. Illalla se huomaa. Kyllä mulla on ollut näistä sparreista, niin aamulla nousee sängystä. Niin kyllä kun vaikka mä vaikka vaan suojaan ja sä lyöt vaan suojauksen, niin mä jännitän koko keho edelleen noissa. Mä en osaa ottaa vielä rennosti, niin se kehon jännittäminen vaatii sitä keskushermostoa tosi paljon. Niin sit se tuntuu aamulla, kun sen autolle. Hyvä reeni. Tosi hyvä.
Sitten aletaan kerran heinää hevosille vielä. Tää on kiva. Mulla on vähän... Eiks sulki oo semmonen vähän... Onks tää pakko tehdä fiilis, kun aloitetaan? Ei. Jälkeenpäin vittu kun on kuningas olla, saatana kun on leijona. Kunnon soturi, joka on tullut tappelusta. Mut kyllä tossa aloitetaan kun johon ei vittu, aina mun hetken ottaa happea. Mä olin jotenkin hengästynyt väsyneen, kun mä aloitettiin. Mulla on vähän oksettia tälleen. Hän sanoi, että ooo. Mut ei siinä auta. Sit kun se tilanne on, niin... Ei siinä oo sillä vaikka jos vaikka tilanne sattuisi kehän ulkopuolella, niin... Ei siinä kysytä, että oot sä lämmitellyt, nyt oot sä verytellyt. Vaan sit kun se tilanne osuu, niin siinä pitää pystyä toimimaan, että kyllä nyrkkeilykin luokitellaan, vaikka se urheilulaji onkin, niin vaan luokitellaan se myös itsepuolustuslajiksi. Että... Nyt sitten kerätään vähän heinää. Meillä on heinän loppu ja huomenna saadaan kuivaa heinää tilattua. Tai poimitettu tänään sunnuntai. Sunnuntaina mikä liikun, niin kärjätään ottaa heinää. Mimosaata saa tästä kävelee vapaana täällä ja saa sen suhteen vähän heinää, mutta illaksi ja yöksi pitää saada kuivat heinät. Ei oo kuule nyt se, nyt joudut itse kuule keräillä. Niin, joudut itse kerätä vähän se. Se vaan kattoo, hei! Ettekä safkaa. Hyi, märkkää. Tätä se brasilialainen landeelämä on. Tätä se oli Suomessakin aikoinaan, saatana, pitu velliperset. Saatana hyvinvointivaltion löysäkoulit, saatana. Syötte siellä Fazerin sinistä, valitatte saatana syömishäiriöstä. Niin, ei, mä en, pitu löysät paskat, ihan oikeesti. Tätä se oli meidän esi-isät, saatana, pyöritti maataloutta. Vittu käänsi maat, veti perunat, hevosille haettiin heinä aamulla ennen kuin lähdettiin kouluun. Vittu hiihtää, saatana. Hiihtää, mentiin kouluun, haettiin heinää samaan aikaan, miettikää sitä. Jep. Vittu, elämä on niin saatana helppo jossain Suomessa. Sitten valitetaan jostain. Keksitään uusia ongelmia nimeltä syömishäiriöt. Se on kyllä helppoa Suomessa. 100 vuotta sitten tällä planeetalla ei ollut läskejä. Tiedättekö te miksi? Koska ajat oli vaikeita. Te olette läskejä sen takia, koska teidän elämä on niin vitun helppoa. Teillä on mahdollisuus olla läski. Te olette läskejä sen takia, koska meidän yhteiskunta pitää teidät elossa. Te läskit ette olisi elossa, jos me elättäis luonnossa, koska mun kaltaiset ihmiset söis teidät ensimmäisenä. Miettikää sitä. Jos sulla on löysä maha siinä ja kirjoitat siellä jotain kommentteja, selviäisitkö sä luonnossa? Pidetäänkö sua elossa? Mietitpä sitä. Tää Brasiliassa kun... Näkee ihmisen, miten ne elää favelassa sun muualla. Voi kuule. Te olette etuoikeutettuja siellä. Teidän elämä on luksusta. Teidän ei tarvitse edes käydä töissä, koska Kela maksaa teille elämässä, jos te haluatte. Te ette elää luonnon armoilla, niin kuin täällä kodittomat ja sun muut. Eli ensi kerralla, kun sinä valitat, niin mieti oikeesti. Onko sulla vaan töitä oikeesti tehtävänä? Aina kun mä valitan mun elämästä, niin mä vaan valitan siitä, kuinka paljon mä yritän töitä. Ja sitä elämä on. Se on vittu työnteko. Vaikka sä pääset eläkkeelle, niin sä tulet tekemään töitä. Sä tulet vittu tiskaamaan, sä tulet pyykkäämään, sulla on töitä. Et jos ajatus on siitä, että sä voit vaan ryhnä ja olla, niin miksi sun pitäisi enää elää siinä vaiheessa? Sä oot täällä aika lyhyen aikaa täällä planeetalla. Mitä sä teet sen aikana? Kuka sä oot? Mikä sun tehtävä on? Mitä sä haluat tehdä? Kysy itseltäsi, vastaa ääneen, kun sä katsot tätä videoa. Miksi sä oot täällä ja mitä sä täällä teet? Jos vastaus on se, että no mä käyn opiskelemaan, mä käyn töissä ja... Mihin sinulla on mielenkiintoa? Mikä sun intohimo on? Jos ei sulla oo, jos sä vaan elät ja oot, niin sit sä oot vaan yksi ratas pyörä tässä matriksissa. Kannattaa miettiä. Jos sä saat tehdä mitä tahansa sun elämässäsi, mitä sä tekisit? Mitä ikinä sä vastasit siihen? Miksi sä teet tällä hetkellä jotain sellaista asiaa, mikä vie sinua eteenpäin siihen pisteeseen sen sijaan, että sä katsois tätä videoa YouTubessa?
Elämä on just sellaista, miksi me se tehdään. Mä oon luonut mun elämän tällaiseksi. Mun elämässä on paljon virheitä, ongelmia, ja ne on mun omia luomia asioita. Mä oon itse luonut elämäni tällaiseksi. Ja niistä ongelmista, mitä mä oon itselleni luonut, ja niistä minun täytyy myös itse selvitä. Mä en oo halua, vaikka kuinka useasti ihminen haluaa osoittaa sormellaan omista virheistään. Minäkin sitä välillä teen. Mut sit mä yleensä tsekkaan itteni, että no, ite mä oon tähän pisteeseen laittanut itteni. Ite mä oon tällaisen tilanteen luonut. Ite omat valinnat tehnyt, vienyt elämän tähän pisteeseen. Ne on omia valintoja. Ja niiden takana täytyy myös pysyä. Ja sitä on turha osoittaa ketään muuta siitä asiasta. Että tällainen pieni filosofia nyt tunti tähän heinänkerun väliin. Tämä on kyllä perkele kaunis keli, hä? Ei korriku. On kyllä kaunis keli. Ei pilven pilveä. Ei. Ja en nyt halua kuulostaa miltään salaliittoteoreetikolta, mutta ette näe mitään kemikaaliraitoja myöskään tulla taivaalla. Kuvaappa kuinka sininen taivas on. Jep. That's what I call fresh, motherfucker. Kukin tyylillä. Täällä minä pyöritän maataloutta Brasiliassa lämmössä. Tää on aika hyvä tää sirppi kyllä. Täällä irtoaa aika näppärästi. Jep. On kyllä kova. Ei, parempi kuin saha. Parempi kuin saha. Ja mä en oo päässyt syömään edes mun aamupalaa vielä ihmistä. Jäi. Oho, maata ei kutsua tällais mitään. Tää on kyllä ihan hyvää kardioa. Ruskettuu samalla. Juntti ruskettuu. No jos ottaa paidan pois, niin ei paha. Oi, aero tulee. Pitkä, intensiivinen päivä ollut. Tein tässä kovasti vielä töitä toimistolla kommunissa. Ja nyt on iltameiningit. Eetulla on pleikkaripeli kesken tässä. Aini, Eetu! Mitä sä teit viikonloppuna? Oli brasilialaisen naisen kanssa hotellissa. Oh, Eetu on muija! Ensimmäinen kommunilainen, jolla on muija. Brasilialainen nainen. Wow. Äijä ei puhu sanakaan portugalia. Sillä on ollut treffit, se on ollut huvipuissa, se on ollut leffa. Ei leffassa, vaan elokuvat ja hotellissa, vittu. Mutta äijällä on ollut meininki, mä oon ylpeä susta, Eetu. Hyvä. Kiitos. Ja täällä on sitten meillä Mikke on täällä sellainen kommunikoira, se asuu täällä kommunissa nykyään aika lailla. Täällä on iltameini. Me tässä vaiheessa vähän niinku dude, where's my car? Ja tälleen. Mutta otetaanko tähän sitten vielä iltasatu. Istutaan tähän ihmisten luokkeen ja kerrotaan iltasatu. Iltasatu menee näin. Mies meni lääkäriin. Hänellä oli kyynärpää kipeänä. Lääkäri katsoi miestä ja sanoi, että tässä on purkki, virtsaa purkkiin. Tuolla käytävällä on automaatti, kaada virtsasi siitä purkista automaattiin, maksa 5 euron maksu ja tämän jälkeen automaatti printtaa sinulle lapun, tuo lappu minulle, niin katsotaan läpi. Mies oli hieman ihmeessä, mutta totteli kuitenkin lääkärin käskyjä. Virtsasi purkin, vei purkin automaattiin, maksoi 5 euron maksun. Sieltä tuli lappu, jossa luki, että sinulla on tenniskyynärpää. Antoi myöskin hoito-ohjeet tämä kyseinen masina. Ja mies jatkoi toimintoaan hoito-ohjeiden mukaisesti. Ja tenniskyynärpää tuli kuntoon. Ja mies oli erittäin tyytyväinen. Mutta hän jäi kuitenkin hieman ihmettelemään, että
miten tämä laite oikein toimii. Ja hän ei vaan saanut unta, koska tämä vaivasi häntä niin paljon. Joten mies päätti hieman haastaa tätä laitetta. Mies otti vaimonsa Virtsaa. Hän pyysi myöskin tytärtään virtsaamaan purkkiin. Tämän sekaan hän otti omasta sitroonistaan hieman jäähdytysnestettä, kaattoi sen sekaan. Sekä hän vielä runkkasi omat spermansa tähän kuppiin. Teki tällaisen koktailin. Vei sen automaattiin, maksoi palvelumaksun. Tällä kertaa automaattilla meni kuitenkin tavallista tai edellistä kertaa paljon pidempään selvittää vaiva. Mutta hetken kuluttua kuitenkin sieltä tuli lappu, jossa luki: vaimosi käy vieraissa, tyttäresi on raskaana, autosi on hajoamassa ja tuo runkkaaminen ei auta sun tenniskynärpään yhtään. Hyvää yötä.